Moi, täällä on LPS Unicorns ja tosiaan tänään mä oon saanut mun kaverilta paketin. Tää on meidän kaverilta, mun petsit on mulle. Niin. Eli siis vaihtopetsit. Ja joo. Petsi vai petsit? Petsi. Okei. Ja se yksi kiitos ihan sikana 250 tilaajasta. ja me tehdään kyllä toi spessu, mut ei vielä. Niin, lähelläkään. Ja sen nimeksi tulee Hope, eli toivo. Ja koska se on siis spesiaalisarja. niin. Ja Tai siis kyllä se tulee nyt niinku sanotaan, että haluan sanoa mitään. Niin, että joo, ei sano mitään. niin, ja se saattaa olla aika pitkä sarja, vaikka se on niinku spessu-sarja tai niinku spesiaali. No kuitenkin, mutta joo. No toivottavasti sitten nautitte sitten siitä sarjasta sitten kun se tulee, mutta joo. Mennään avaamaan sitä pakettia. Hei, onko sä muuten näyttänyt tätä videota? Ei mitään. Niin. Jatka. Niin. Eiku, jatka. Siis tässä meidän alustamme meidän paketti. Alustamme on tämä sohva. Nee. Ja tää on, jos joku jotain kiinnostaa, niin tämä on ostettu tuolta pienikamarista. Mitä ihme? Pienikamarista. Onko se joku kauppa? On, se on sellainen, jossa myydään semmosia nukkikotiykyjä. Okei. Mut joo. Mennään avaamaan se paketti. Tämä on tosiaan minulta tämä sohva. Kuitenkin! Mennään avaamaan se paketti! Mut niin tosiaan, tässä on tää paketti ja tuo lukee, että huomaa vaan varovasti. Sitten siellä lukee LPS Unicorns. Sitten siellä lukee tee kaverisi. Ja sitten, että yksisarvinen ja että PST-video mä oon tekemässä. Ja Saanko saksia auki? Minä haluan saksia auki. no saksi se auki. Mun oli ihan pakko saksia. Siis niinku Siinä on pakko saada niinku saksilla. Hei videolla. Varovasti. Oh my god. mä katsoin, että onko No ei siitä ole mitään. It's not so hard, Nala. Nala, you can do it, Nala. Au! Mä kuvaan tässä. Nopee. tapa mun jalat. Seuraan nopee. Sä varmaan haluat säästää ton hinnan teipi. No ei tarvii. Kuitenkin. Okei, ehkä mä Oona, ei tuhlata aikaa. okei, sori. Sori tosta meidän Tarvitsekaapa sähläyksestä. hetki, niin minä leikkaan tämän loppuun. Eli siis tosiaan, no, mut siis tässä on tämä sisältö. Ja Ja. hei, mikä toi on? Tässä on kirje. Siinä on kirje. Upea yksisarvinen. Se on Pegasus. Se on minä. No, mikä tässä lukee? Mun piirtämä... Okei, mä oon sitten toi. Siellä oli tämmönen mun piirtämä kuva, eli sen piirtämä kuva. Ja se oli tämmönen Pikachu, joka syö nikkaria. Ja se on tosi hieno. Mun mielestä. Munkin mielestä. Oh my god, Nala! Mikä se on vaivaa, missä tulet kaikkialle? Niin. Ja sitten on kirje, jossa lukee... Ja tää kirja on ihan sairaan sulonen ja tää lukee sieltä. Moi LPS Unicorns, tässä tää LPS. Toivottavasti pidät siitä. Ja sori, mulla on surkea käsiala. Ei oo. Tää on tosi hyvä käsiala. Mutta toivottavasti saat selvää. Saan selvää todella hyvin. Ja onnea yli 250 tilaajaa. Oot sika hyvä tubaaja, sanoo tuo koira. Ja sitten LPS Unicorns ja tilatkaa, jos ette vielä ole. Siis teille katsojille, että niin tilatkaa meidän kanava siltä. Ja tee kaveri. Sitten Ja sitten tossa on petseihin. kirje. Mä näytän. Ja tässä tosiaan nyt näytetään ekstrat ja sieltä tuli myös tällainen sateenvarjo. Mä veikkaan, että se kuuluu niihin ekstrat ja tommonen Niin, sateenvarjo. tää päivävarjo. Joo. Mä avaan tämän extra. Joo. No niin. Avaapas. Mitä se on? Oho. Oh good. Täällä on... Rikoiksi jotain? Ei. Täällä on tällainen huivi. Niinku kaulakoru. Huivi hämminkin petseille. Mä pidän sitä huivina. Okei, ketä ei kiinnosta, miksi mä pidän sitä. Kuitenkin. Tällainen ihana valkoinen koru. Oh my god, on ihana. Kynä. Tai... Se varmaankin on kynä. Kynä. Tämmönen. Tällainen... lila sydän. Jää, mihin sä laitoit? Mitä sä teet? Tämmönen lila sydän. Sitten tämmönen... Oh my god, on kestänyt jo. Oh my god. Ja tässä on tää petsi, joten avataan se. Saatiin se auki. Ja se petsi, oh my god. Se on laittanut tän ihan kakkaan. No niin. Se on tää tämmönen fretti, jolla on ihan järkyttävän pieni pää. Onks toi aita? Onhan tää nyt aita. Tää tuli eka fretti, mikä on tehty. Niin, tämmönen. Joo, tää on se petsi. Joo. Ja eikös petsi tässä? Mut joo, tää oli tässä. Moikka!